Mä laitan kato kaikki horjumiset aina vanhempien. Mikä horjumiset? Horjumiset. Äsken kun mä nousin autossa, mä horjuin sillä ja sit mä vaan sanoin iskalle, että sä pysähdyit huonoon kohtaan, kun tästä lähe horjuun. Hermeri. Moi Pimu. Pimu. Otetaan Pimu tähän, niin sit on valollisempaa. Tänne toki tonnekin saa valoa. Niin. Se on lähempää satua huonoon. Ongelmiin. Kamera tohon. Masentunut. Ai, kamala. Ensin kompastuu. Isommat rahat saa. Ei oo taaskaan ratsastanut kukaan muu kuin mä. Pimulla. Mä olin viimeksi joskus. En muista koska. Saanko siihen tommosen valon? Joo. Siistiä. Osaatko sä laittaa tosta radiosta kanaville? Voi helvetti. Kai mä osaan. Mä vaan mennyt jos Onks tässä valo vielä päällä? on. Että jos NRJin voistoisit. Nyt ei oo. Ei. Moi Pimu. Se on ihan ihmeessä. Mikä toi tämmönen juttu on koko ajan, että täytyy kuvata. Huuli töttöröllä. Joo. Voi, te ootte niin suloisia. Juu. Tehdään tästä tällainen opetusvideo. Joo. Miten laitetaan radion? Kuuntelijat voi sitten katsella. Älä. Ja ihailla kun ne Mites kokeneet. Oota. Odotas, se laitetaan varmaan Ei oo tosta. tosta. Eikä muka. Kyllä on. Oho, sori. No, kyllä mä osaan. No ala sä nyt Ei vaan. tämmöisen. Seni laulamana Noniin. erään Eikö se ole 104,6? On. Mut kuka tää selittää? Kato päiväkirja. Täynnä. Sofia Pimu. Sofia Pimu, Sofia Pimu, Sofia Pimu. Täällä on kuka käynyt koskaan. Korea juttu. Mitäköhän päiviä Pimulla on vapaana? Elmeri, mitä Elmeri riehuu? Mitä? Ja mitä rieska siellä riehuu? Ei kun, mikä rieska kun lieska? Iso poika on. Kato. Äsken se nuori mun kuttu sillä hienosti. Moi. Moi. Se on ihan lassu heppa. Kato sitä. Lieska, älä viitsi. Mikä tää? Onks tää Ankke vai onks tää Linda? Linda. Ai juu, Ankel on ne hien. Onko? On. Oi Linda. Oli siemennyksessä. Uskon. Keino vissiin. Joo, Keino. Balu oli silloin tuolla. Tää on Ratinan karsina. Mut tässä on Balu. Miss Ratina sitten? Ratina on laitunalla. Ai juu. Tai ne on samassa paikassa, mutta ne ei ole niinku samalla laitunalla. Balu, Larissa, Pion. Niin, Moonshine Ghost, Kalle. Moi, sulla oli mukava rätsästä, kun sä oot vähän tollanen. Vähän olet tollanen. Niin. Pimun karsina. Pieni pesarikoppi. Mikä kuppi? Pesarikoppi. Ai joo. No niin, nyt katsokaas, miten hevonen harjataan. Mä voin ottaa susta ratsastuksen jälkeen sen hepahoidus mä nyt kuvaan. Pimu jäädyttää. Kiva. Kato. Hei! Mitä? Sitten näytätte, miten heppaa hoidetaan. Joo, mut mä nyt nypin tätä hetken. Koska tuu kattoo millaista sillä täällä perseen päällä on. Tällaista. Se on siis kihnuttanut itseään. Niin on, niin nää irtoilee tälleen. Onko toi oikeesti energia? Täältä tulee ihmeellistä musiikkia. Tuo on Ja toi ääni oli ihmeellinen. Joku kova harja. juuri harja. Sitä ei ikinä saisi jättää noin. Nyt harjaan. Kaulasta aloitetaan. Toi on ämpäri. Näin se Anteeksi, mä sujuu. olen pahoillani, mut mä nyt... Koskaan.
Ja hevonen harjataan aina siis myötäkarvaan, ei ikinä vastakarvaan. Jalat pitää harjata huolella, etenkin jos siihen tulee suojat tai pintelit, koska muuten ne, jos sinne jää jotain kuraa tai hiekkaa, niin sitten ne voivat hiertää hevosen jalan arville. Onko siellä varma ilma? Ulkona ei. Sitähän minäkin. Ja mahan alta pitää ainakin sit tulevan kohdat pitää harjata ihan superhyvin, ettei tuu mitään arpia pimulle. Pimulle niin. Eikä kenellekään muullekaan. Ihan kauhuissa. Paitsi se on kyllä aina tollainen. Mun mielestä. Ja taas kaulasta aloitetaan. Kuuntele mitä musiikkia. No älä. Mut on ennenkin tää laittanut ja se on aina ollut 104,6. Niinhän se onkin. Niin siis niin onkin, mut siis mä vaan meinasin kun tuolla jossain Porissa niin NR on joku 987, mikä on täällä Loisa. Niin. Mä lähden sinne sitten taas sun täytyy tulla jonnekin Faselta jonnekin juttelemaan mun kanssa, kun mä oon bussissa. Ai joo. Koska mä en halua toisaalta tuhlata. Mut mä totesin, että mä säästän sitä siinä, kun mä niinku, silloin kun me ollaan Italiassa, niin enhän mä nyt siellä vielä välttämättä. Niin. No, et varmaankaan. No, Sitten putsataan kyllä viimeksi kun mä olin tai kun me oltiin viime kesänä, niin tuolla Asoreillakin, niin mulla oltiin 2 viikkoa ja tuli ihan sairas puhelinlasku siellä, kun mä Lotan kanssa soittelin. Sieltä. Ja sieltä, tai mä en tiedä maksuksi sieltä enemmän soittaa kuin Joo. Italiasta. Häh? Tai en tiedä. Ainakin oli kauempaa. Ainoa mihin jäi opetus. Kavioita ei saa putsata liian kovakouraisesti, koska Pimullakin on joskus tullut verta sieltä kavioista. On vai? Joo, eihän niin sit pitää ottaa aika varovaisesti. Ei koskaan mun aikana. Mun aikana joo. Ai jaha. Kiva. Nyt sun hiukset on ihan. Ai toi on Sami Saari. Ai Että kaikki lika menee lattialle. Ai ihana Sweet Melody. Se on paras kappale. Harmi kun se ei oo vielä YouTubessa eikä Spotifyssa eikä yhtään missään. Okei. Onko sä kuullut se? En mä tiedä. Se on yksin oikeudessa. Siis soittossa tai silleen niinku Anna-Liiri. Ei sitä tuu ikinä YouTubeen. Miksei? En mä tiedä. Tyhmää. Se on just hyvä kappale. Moi. Mä voisin muuten laittaa mun hiukset kiinni, kun ne on vähän tällaiset. Hiukset kuuluu laittaa ratsastaessa kiinni. Vaikkei ne olisivatkaan vähän tällaiset. Juu. Mä kuuntelin tätä ennen kuin mä lähdin. Tätä. Niin. Eiks tässä se Diandro? Joo. Didi. Out of my head. Out of my head. Niin mun seisoo niin joku robotti. Robotti. Mutta se on aina tällainen kiltti hoitaessa. Mm. Ole, taas se jäädyttää. Se jäädyttää aina. Out of my head. Mä en edes kattonut koko Idolsia. En mäkään. Mä luin siitä sun Mismiksistä se haastattelu. Mäkin luin sen. Sulle ei mahdu kohta enää ratsastusvideo, kun sä olet tällaisen jätti pitkä. Että mä poistelin niitä yksia vanhoja sieltä sitten. No niin, sitten haketaan me pimuushöpöt, siniset suojat. Silloin oli joskus ne pinkit. On sillä nääkin, mutta koska nää tulee kuitenkin takajalkoihin, niin mä käytän mieluummin sinisiä. Koska muuten olisi nää edes ja nää takana. Ei se olisi, sit olisi pinkit ja sit olisi. Niinpä. Ei. Onko sulla kuinka paljon meistä videoita? No ei kauheesti. Mut siis, meneekö mä niissä sun videoissa ilmasatulaa vai satulaa? Kun mä halusin mennä ilmasatulaa. Taas. Mut siis,
Ei mulla ole itse asiassa yhtään videoteista. Mä ajattelin, että jos sulla ihan sairaasti ilmassa tulee video. Mulla on kyllä niitä videoja ja niitä muitakin kuvia, mitä mun piti lähettää. Niin niissä mä menen sattulalla. Okay. Niitä mitä Pia otti, niin niissä mä menen sattulalla. Sitten sellaisia Lotta-ottamia, niin mä menen sattulalla ja niitä on sit niinku videoitakin. Joo. Lotta otti mun kameralla. Laitetaan Vaikka suojat. kyllä Pia on siinä järkkärissä, niin kyllä siellä saa kans videoja, mutta mä en sit tiedä miksi otti kuvia. Mm. Näin hoidat hevosesi hyvin. Joo. Sattulaa emme nyt ikävä kyllä laita, joten emme ikävä kyllä voi kertoa miten se tehdään, mutta kyllä me nyt oletamme, että kaikki tietää. Niin. Se vaan laitetaan huolellisesti sinne selkään ja that's it. Se vaan laitetaan huolellisesti sinne selkään. Kuka tulee? Joku tulee jonkun ruohonleikkurin kanssa. Laitas nyt suitset tästä loppuun kohta Ei tilaa. oo mun tuttu. Elstuka. Hei nyt vitsi, kuunnellaan tää ainakin vielä. Ois nyt hiljaa. Tääkö susta hyvä? Tää on joku tavallinen teknopop-homma. Hiukset ponnerille. Ja juomat. Kypärä kauniisti päähän. Kauniisti oikein. Jos ensin mä menen kentälle ja sit lopuksi maastoon. Joo. Hyvänen aika. Aina laitan tätä tälleen liikaa. Onks siellä kylmää vai mikä siellä on? Siinä on sopiva. Mä tätä sit pois, jos tulee kylmää. Joo. Ota vielä heti. Imunen. Imunihan sen näkyy, että mihin sä olet lähdössä, kun ei mulla on varusteita takana. Miksi? Irrotetaan hevonen ketjuista ja laitetaan ketjut tuonne sivulle. Riimu kaulalle, koska Pimu on vähän karkailevainen polle. Kerran se juoksi täällä juuri viime talvena. Kun minä pääsin putoamaan Sofia putosi ja yllättäen. ei pitänyt kiinni ja En yllättäen. ja... teekään. Ja hui kamala, te tuutte liian lähelle. Tulee aina sitten. Ja sitten kävi semmonen vahinko, että Pimu juoksi täällä irrallaan. Sellainen vahinko kävi juu. Sitten se pureskelee hetken noita kuolaimia. Hei, älä tuu tänne Se nyt. hiipii tolle. Pimu, nyt peruuta sinne niin. Peruutas takaisin. Nyt, mene. Meillä on tosi tottelevainen hevonen tossa opetuspollena nyt. I'm sorry. Ei nyt saatu paremmin. Silleen on, että pysyy sieltä niinku kun harjaa ja laittaa varusteeni paikoillaan, paitsi että sit kun laittaa suitsiin, niin sitten ei pysy paikoillaan. Niin. Kuitenkin. Ja mä laitan vaan tällä. Tuur paremmin. Ja sitten alatuuttelen. Hyvä tommonen kuks. Mitä se Elmeri siellä riehuu? Sen korvaa kutintaa, voi aasiraukka. Pimu. Vähemmästäkin tollakin jättikorvilla. Pimu on onneksi tällainen sopusuhtainen.
Nyt. Switchit ovat päässä. Pittikö meidän laittaa musiikki vähän hiljemmalle?